Tästä tulee hyvä vittu porakoneella viinipullo auki. Vittu. Et sä pakko olla joku hanska. Se painaa, se on mennä sitten oikeastakaan niukassa. Tää on vittu hyvässä paineessa. Kiinni, vittu työkalupakki esiin. Tästä ei hyvä heillä. Mä sanon, että voidaan läpi. Ja kaadetaan sen kodinkin läpi. Ja kun toi ei korkkia, vaan toi on muovia. Niin, toi ei todellakaan lähde tuolta mitenkään kauhean helposti. Pitäis saada lukkopiirrellä se kiinni siihen. Oho! Nyt pitäis vetää suoraan sitä vielä. Se katkee pian. Ei kun ei, toi muovikorkki muuten katkee. Ei katkee. Ei vaan, toi ruuvi katkee ennen. Ota vähän alempaa nyt. Ruumi on siinä. Korkki on tossa. Fuck. Ei leviä tarpeeksi. Vittu mua noi peresisakset varmaan leviää, mutta vittu. Ei sitten se. Sitä ruupia vettä. Tai uudestaan sitä ruupia. Jos et sä vetänyt hirveän syvään. En mä aika syvää, mutta saa sen syvän kiinni. Tässä on tähän biisi. Akku. Tätä varten on vittu akkukone. Hakee tää sun korkkis. On, mutta se ei onneksi murene, kun se ei oo sitä luonnonkorkkia. Nyt katkes. Ei voi olla paljon enää. Saiskohan sen Otetaan videolla. Oho, on ottanut koko ajan. Niin, noja on levittaa. No ei mitään missä sit. Mitä siitä saadaan kiinni? Vedetään siihen sivuun ruupia. Lähti. Vittu, hyvä vaan homma.